Guten Morgen or Abend, whichever the case might be. It's language. Aika aloittaa päiväni hyvällä tunnolla siitä, että ei ole vapaata tahtoa. Ja siis miten siten voi tuomita ketään? Niin, mutta joo. Koska tässä helvetin systeemissä on kuitenkin pakko koettaa jotenkin elää tai jotain, niin vaikka sitten teet tämmöisiä paskoja videoita, mitä lie. Ei, jatketaan tästä.